Hyvät kuulijat, Suomen irakilainen kulttuurifoorumi esittää surunvalittelunsa Pariisin uhrien omaisille. Olemme hyvin järkyttyneitä viime päivien tapahtumista. Iskut ihmisyyttä vastaan todistavat, että meidän täytyy toimia yhdessä terrorismia vastaan taustoistemme riippumatta. Olemme kaikki menettäneet meillä rakkaita ihmisiä. Minun veljeni kuoli Pariisissa, siskoni Beirutissa, tyttäreni Afganistanissa, poikani Bagdadissa, läheiseni Jemenissä. Näin syvästi sydämeni on särkynyt. Kun päivitin Facebook-taustakuvani, kirjoitin rakas Pariisi. Myöhemmin huomasin, että muitakin kaupunkeja pitää mainita. Päivitin uudestaan ja kirjoitin rakas Pariisi, Beirut ja Bagdad. Silti toiset kaupungit terrorismista kärsivät jäivät huomiotta. Totesin, että ei ole mitään syytä muistaa yhtä maata ja unohtaa toista. Ei ole mitään syytä sanoa, että yksi strategia on kauheampi kuin toinen. Jos yksikin ihminen kuolee, meidät kaikki on tapettu. Minun tunteet jakautuivat eri puolilla maailmaa tapahtuneiden surujen kesken. Rukoilen Pariisin puolesta, lähetän rakkautta Beirutiin, itken Afganistanin ja Jemenin puolesta ja annan sydämeni Irakiin. Meidän vihollinen, hyvät kuulijat, on sama. Ne ovat ISILin pelkurit ja hirviöt. Meidän täytyy rukoilla koko maailman puolesta. Kiitos. Ja nyt pyydän pakolaisten edustaja Qais Ali.